Oikeastaan mun kysymys tässä nyt on VR:lle se, että mitä se oikeastaan ottaisi, että juna olisi sen 3 minuuttia tässä. Ja eikö se todellakaan ole mahdollista aikataulullisesti? Se ei tunnu isolta asialta meidän näkökulmasta. Ja samaan aikaan todellakaan ei haluta lisää sitä ruuhkaa radoille. Että ei me niitä uusia junia tähän kaivata, kunhan ne nykyisesti siellä säilyisi ja päästäisiin kaikkiin juniin, jotka tällä hetkellä useimmiten melko hitaasti vielä tästä aseman ohi menee, koska Hämeenlinnan kohdalla pitää vielä hidastaakin. Niin eikö se mitenkään olisi nyt mahdollista? Oikeasti. No niin, suoraan kysymykseen suora vastaus, Maisa Romanainen. Kiitos. Sanotaan, että kaikkihan on mahdollista, kun kaluston määrä olisi rajaton ja raidekapasiteetinkin määrä olisi rajaton. Ja sitten kolmas asia, että kun se lipun hinta voisi olla niin kuin moninkertainen, jonka asiakas maksaisi. Jos mä otan vähän taaksepäin siihen, että meidän täyttöaste oli silloin, kun meni oikeasti huonosti 2 vuotta sitten ja matkustajamäärät oli valtavassa laskussa, niin meidän täyttöaste oli semmoista 30. Ja on yhteiskunnallisesti aika epäeettistä ajaa junia, jossa tyhjiä penkkejä kuljetetaan pitkin Suomea. Ja nyt kun sitä ongelmaa myöskin tässä ratkotaan, niin meidän tehtävä on niin myöskin varmistaa se, että kun tässä pääradalla kulkee se yksi ja sama kalusto, ja se sama kulkee myöskin tuonne itään ja länteen, että me saataisiin sille kalustolle mahdollisimman pitkäksi osaksi matkaa käyttäjiä. Ja kun vuoroja ei saada näin päin lisää, eikä saada nopeasti sitä kalustoakaan lisää, niin silloin meidän pitää katsoa, että se junamatka, joka myydään Hämeenlinnaan, niin voi olla järkevä tehdä sillä taajamajunalla, vaikka ilman vaihtoa. Ja sitten ottaa siihen Pendolinon kyytiin matkustaja Seinäjoelle tai Ouluun asti, eikä sitten kuljettaa Hämeenlinnan jälkeen sitä penkkiä tyhjänä sinne Ouluun asti. Ja tämä on tietysti yksi tapa tarkastella tätä asiaa. Ja se on niin kuin valitettava tosiasia, että jos meillä olisi enemmän näitä nopeita junia tai nopeita vuoroja, niin mehän pystyttäisiin rinnakkain järjestämään tätä asiaa. Ja ehkä se on se tulevaisuuden visio, mitä mä toivon, että vaikka se kolmas raide tähän rinnalle, niin sitten oltaisiin jo toisen näköisessä maailmassa.